Lappiassa on TUVA-koulutusta Kemissä, Torniossa ja Muoniossa. TUVA-koulutus on sinulle, jos sinulla ei ole vielä toisen asteen tutkintoa. TUVA-koulutus on valmentava koulutus, eli jos sä et tiedä, minne alalle lähtisi, tai sitten tarvit vaikka apua vähän opiskeluvalmiuksiin, tai elämäntilanne on haastava ja et ole vielä valmis toisen asteen opintoihin. Voit hakea TUVAan yhteishaussa tai jatkuvassa haussa. Jatkuva haku on auki koko ajan. TUVAan sisällöt on valinnaisia ja sinulle rakennetaan henkilökohtainen polku. Voit vahvistaa perustaitoja, esimerkiksi matematiikkaa ja kieliä. Voit käydä kokeilemassa lukio-opintoja tai suorittaa kurssin. Voit tehdä ammatillisen tutkinnon osan. Voit käydä työkokeilussa tai vahvistaa arkielämässä tarvittavia taitoja. Eli jos et tiedä, millä alalle lähtisit tai tarvit opiskeluvalmiuksiin treenaamista, niin tervetuloa meille!